Tässä ei käännetä jarruilla. Tätä konetta vaan ihan polkimilla. Kyllä tässä pystyy jarruillakin avittamaan. Paljon huonommin kuin noissa muissa. Joo. Mäkin pääsin mukaan. Joo. No. Odotas vähän, mulla on siivekkäät. Ottaako tota kojootti minkä paikan? Mato on vissin tossa kiitoradan päädyssä. Joo. Sä oot monsteri mun edellä, niin meen vaan siihen, mä tuun sun perään. Okei, meillä on edelleen kone nyt Madon kello 2. Kello 3 lähestyy. Kojootin kello 6. En mä näe sitä. Et näe sitä? Te helvetissä tota ei voi nähdä. Ei mulla kakkosessa, kolmosessa näy mitään. Mulla on flapsit valmiina, monsteri valmiina. Siis eikö meillä oikealla puolella pitää näkyä koneen vai? Joo, kolmosessa, kello 3 nyt lentää. Tossa just pilvien alla. Joo, mä näen. Ei se tosin lähestynyt kenttää, se vaan lentää tuolla kauempana. Ehkä se on oma. En näe. Ei vittu näe. Onks mulla oikeesti jotain ihan vitulla, kun tää näin niinku oikeesti? Keskimmäisen pilven alapuolella. Oikealla. Nyt se on siinä niinku pilveen vastaan tavallaan nyt. En näe. Se on siellä ihan pilven alapuolella näkyy. Musta piste. No, nyt se on pilven sisällä kyllä. No, nyt mäkin kadotin se lenti pilveen. Se lenti poispäin. Eli ihan sama näetkö vai? Vitut. Mä lähden. Jep. Ei vittu tää nouse, mä asun puihin ko. Just pääsi yli. Jumalauta. Joo. Ja oliks tää se, että kojootti ei ollu vielä kertaakaan päässy ilmaasta kympillä? En oo päässy. No. Mä pääsin melko helpostikin. Laske propeller pitsiä Mato, niin se rupee vetämään. Joo. Kokeile kojotti vaan uudestaan. Flapsia vaan laitat sinne. Lasket silleen, että kun se flapsit laskee, niin lasket 10 samalla kun lasket flapsia ja sitten pistät ne neutraalille. Ja sitten propeller pitsin katot, että se on täysillä ja et vedä vaan nostat mahdollisimman aikaisten perseen ylös sitten kiihdyksessä, niin että se saa tarpeeksi vauhtia. Sitten kun se vähän yrittää nostaa ilmaa, niin sitten niin kuin silleen tosi varovasti nostat sitä. Joo. Mulla oli melkein nousi ilmaa se, mutta mulla kolahti toi toinen siipi siihen ihme tolppaan, missä on se tuuli vielä. Niin justi joo. Mäkin menin tosi lähellä sitä. Ei se mitä, mä kokeilen uusi. Yes. Tää on vähän erilainen lentää kuin se uusi illu silleen just, että tässä näin, varsinkin tää ilmannousu, niin nää koneet on tosi raskaan tuntuisia. Joo. Onhan nää tehottomampi. Hyvin näkyy kauas, kun te lennätte siellä vierekkäin. Pysytään Mato tässä kentän ympärillä kiertää. Eikö se kenttä ole tuossa meidän vasemmalla puolella? On kai vissiin joo. Mä oon seurannut niin tiukasti sinua, että mä en oo kattonut. Mulla se öljy lämpömittarit jossain. Onhan se siinä... jaa. Missähän se muuten on? Vesi on se. Tuolla se on mun kone. Se on tuolla meidän oikealla puolella se kenttä. Oikeeken. Okay. Jes, niin onkin joo. Se on se meikäläisen eka kone, joka siellä saa... joka bugitti.
Onks kojotti ilmassa jo? Mä rullaan just kiitot ihan. Mä tossa lähti. Tää ei näy tota kojottia ollakaan. Ei tos samalle tota kiitotielle rullakko, mistä me lähdettiin eikä, se on toi itseasiassa lyhyempi mun mielestä. Kään saman mittaisia kai ne pitäis olla. No ei on niissä itseasiassa jonkun verran eroja, mutta en mä usko, että tässä ne on eri mittasi. Ootsä monsteri, tiedätkö, missä tässä on zoominappi tässä? En tiedä, ei mulla oo zoomia ikinä käytössä näissä lentopeleissä. Sehän vittu ihan must melkein olla. No ei, jos on tarpeeksi iso näyttö ja näkee koneet kauan. Jaista, paska. Vittu mä ostan sen uuden näytön kyllä seuraavaksi. Teitä kehutaan jos ihan... Täh? No. Teitä kehutaan, että hieno lento kaksi. Tää kymppi. Joku britti siellä kehuu, että hienon näköistä kun 210 lentää tuolla. kohta ei lennä. Kohta paukku. Hei, nyt se nyt tulee oikealta alhaalta. Eikö onks toi 110? 109. No. Niin 109 joo. No. Onkohan se mei... Tarkattikohan se meit? Mä oon ilma. Oo, mä näin. Tuolla menee, me tuun sun siivellä. Missä päin te oot? Sun takana, kello se. Käännä vestiin suoraan. Ja tota niin lähetään rannikolle lennetä ja rannikko etelä. Näet sä kojotin, mä kadotin sen, tuli tossa se. Ennen. Mä en oo nähnyt sitä missään vaiheessa, mä oon sen. Lentää itäänpäin, se lähti oikealle kartta. Okei. Teurataan. Joo, nyt mä näen sen, kyllä. Karvaa Ola tiukemmin saa hakiin. Joo. Tulee 110kin siin. Ei 110 kun 101. Onko sulla suunta vesti vai south west? Vesti silloin. Mä hidastan vähän vauhtiin, pääsitte ohi mut. No mä otan tasoa kiinni ja anna mennä. Mennään ohi ihan just. Mä oikealta. No tehdäänkö perinteinen mato ottaa tota keula. Kuitti. Olisitte minun kuulija vahingossa painoin kanunan liipasen. Suunta on vesti. Joo. Pääseekö kojotti kiihdyttää? Saako kojotti mukaan?
se tossa lentelee. No joo. Hädissään työnti mikin kiinni. Hyvä, että joku on jaksanut tietysti panostaa tähän peliin, koska tässäkin aika hienot puitteet loppupeleissä. Paljon ominaisuuksia, mitä voisi tuohon uuteen illoon mun mielestä ottaa. Ehkä joku päiväinen onkin siinä. Oliko tässä autopilotti? On joo, mutta ensin pitää opetella käyttää sitä kyroa. Mä en muista itsellekään niitä näppäimiä siihen. Se kyron näppäin, säätönäppäin pitää ensin handlata. Pitää saada pyörimään se kyrokompassi. Kyro on siellä vasemmalla alhaalla. Semmonen, missä näkyy kompassin lukemia kahdessa kiekossa päällekkäin. Joo, mä en kuule puoliakaan mitä te puhutte, mulla meni vähän liian kovalle noi peliäänet. Ok. Mulla pitäis toi rudderin trimmi ilmeisesti mäpätä johonkin, kun tää puoltaa taas tonne ihan törkeesti oikeelle sen kautta. Joo. Yeah. Mulla länttää kyllä hyvin ihan trimmaamatta tää kone. Siis eikö sulla, onko se pallo siitä? Katot sitä mittarisi ohjaamoa, tai sen horisonttimittari yläpuolella. Siinä on se pallo. Niin. Niin onko se sulla oikealla vai onko se siinä keskellä? Pikkasen oikealla. Mulla on aika... Se on tuulasta varmaan johtuvaa, mä luulen. Joo, koska silloin se tarkoittaa, että sä oot sivuluisussa periaatteessa. Joo, nyt ei tää kone niinku tunnu siltä, että tää... Mä otan enemmän tonne, me lennät, se on tuo meidän oikealle päin, mä karoin. Siis tämähän on ihan todella hienon näköisiä nää kesäkartat tässä pelissä. Joo, me ollaan vähän Southwestiin lentämässä. Ei sillä ole oikeastaan merkitystä, koska meidän kohdekin on siellä. Mä niin onkin muuten joo enemmänkin. Mutta mä ajattelin, että helppoa suunnistamista, kun lennetään rannalla ja käännytään etelään rantaa pitkin. Niin mä ajattelin tehdä niin. Te ootte kummatkin mukana varmaan vielä. Me ollaan joo. Joo. Ja 109 on meillä vielä saattajana tossa. Hyvä, hyvä. Joo, tuolla oikealla. Kauempana. Joo. Teitä mä en näe kyllä missä, totta jotenkin. No, me ollaan pikkasen alempana kuin sinä tässä ihan perässä. No onko? Me tavallaan jäähän sun koneen taakse piiloon. Tori, mä säätelin asetuksiin. Menee miten sattuu. Joo, mä en näe kyllä kojottia yhtenä, missä se. Mä olisin siive alla sulla oikein. No, okei. Okay. Niin ootkin jo. Mä kiihytän vähän, tiivistän tätä muodostelmaa Madon kanssa. Joo, sama. Ei varmaan hirveen korkealle viittitä. Ei, jos maa hyökkäys meinataan tehdä, niin ihan turhaa touhua nousta ylös. Enkä mä usko, että se meitä vie turvaan niinku vihollisiltakaan. Toi 109, mikä meitä saattaa, niin tulee kuolemaan kyllä ensimmäisenä. jos on vaan taitava hyökkäjä, niin sen se poistaa ensimmäisenä yhtälöstä, ja kun se on noin matalalla, niin ei se muuta tee muuta kuin kuolle. Pitäis olla ylempänä, että se pääsisi sitten syöksymään avuksi. Madolla on tässä ihan siivellä nyt. Yes. On toi seuraava joukki. Tästä on nyt aika hyvä suunnistaa eteenpäin vaan. Pienes sivuluisuus, kato kun tää menee koko ajan. Tää puskee mulla ton
Vähän polkimella pistä vastaan, saas pysyä suorassa. Tää on todella makeita nää kartat. Ja jos tätäkin pitänyt kyllä lentää aikaisemminkin enemmän. Nythän se vahinko voi ottaa takas. Onko se kojotti vielä messissä? Mä en näe, onko se vielä siive alla? Oo mä... Samaa kohtaa sun rinnalla sin. Okay. Ootteko se mersu nyt korkeutta, kun sitä enää... Meni tosta meidän ali, kun mä viimeksi näin. Tuolla kello neloset. Okay. Tonne saisi tehdä illu mun mielestä, mikä tässä on tää, että tulee noita radioilmoituksia havaituista viholliskoneista. Onko vähän vielä näytöltä välillä vai ihan älyttömästi? Niin. Silti mun mielestä saisi olla siinä, olisi paljon parempi, että olisi semmonen, niin se aiheuttaisi sitä, että niinku löytää viholliset ja... Joo, se on kyllä tulee taistelua, siellä tahtoo olla vähän siinä uudessa illussa se ongelma, että siellä voi lentää kentän läpi löytämättä ketään. Paitsi vihollinen, kun se näkee sut kartassa, niin sitten tulee... Pitäisikö meidän kartaa vähän tonne rannikolle päin tässä enemmän, kun tuntuu luistava? Joo. Voisi ihan reippaasti lentää tonne rantaan tästä. Joo, mä aika lähden käynti. Mulla on kuitenkin menty jo aika paljon etelään, niin me aletaan kohta olla varmaan kohteen yläpuolella. Tai käytännössä mennä kohteen itäpuolelta ohi, kun me mennään näin kaukana rannasta. Se on ihan rannassa se kohta. Joo. Vasemmalla kone, kello 9:00 nyt. Mersu lähti vastaan, näkeekään se mersust. Tulossa meitä kohta. On korkeammalla vai samalla kohta? Samalla tasolla. Lentää. Otetaanko rinkki? Munis. Annetaan, katsotaan mitä se tekee, jatketaan vielä suunta. Mersu hyökkä menee kattos. Ei. Mersu on korkeammallakin, jos se on vihollinen, niin se saattaa saada. Aa, nyt mä näenkin sen kona. Se ei varmaan nähnyt meitä. Voi olla. Ollaan kyllä aika helposti näkyvissä tota merta vasten, että... Mm. On se tulossa vissiin meitä kohti matalemman. Mä kadotin sen. Jäi se mun kello. Se on tuolla meidän kello. 7:00 oli viimeksi, kun mä näin. Kello 7:00 edelleen. No. Mersu on siellä kanssa perässä. Joo. No. Mä lähden kartaan, että tossa on toi joki edessä, niin sitä myötä, eli se vie sinne kaupunkiin. Kuit. Se on siinä kaupungin itäpuolella on se kohde. Taitaa joo näkyäkin tuolla. Tässä näkyy pukina. Joku puki on, niin näkyy kohteet tommosina. Vähän isompana mustana pisteenä näkyy tossa kello 9:00. Merta vasta. Näetkö? Aa, tommonen piste. Mm, okay. Todennäköistä joo on, että se on se kohde. Tässä pelissä on semmonen bugi, että kohteet näkyy kauempaa tolla. Miten ne voi hylätä tämmösen pelin, missä on näin hyvä alusta? Ehkä ne ei pittu... Mutta se on varmaan ei, Ubisoft. Ei, siitä kehityksestä ei tullu rahaa enää pätkääkään sen takia. Niin, ja se on Ubisoft. Niin. Se on myynnistä sai rahansa, niin se paskat nakkaa, että mikä tämän kohtalo on tämän pelin sen jälkeen. Ja kuten yhä edelleen sano, on toistettava, että kaikki hyvät asiat tässä pelissä johtuu Team Fusionista. Onko se Team Fusionista tekijöitä?
En usko. Tää no, mistä mä tiedän, voihan siellä olla, että näin harrastuksena. Mut mun mielestä se on sama tiimi, mikä tota uutta illua on tehnyt, niin mikä on tehnyt tämänkin. Siinä on vaan se erotus, että siihen on liitetty se 777 studion tiimi vielä tohon uuden illun takia. Joo. Mutta sama tekijätiimi on näissä molemmissa peleissä. Missä tää kaupungin itäpuolella toi kohde vai? Niin. Noi on vissiin kaupungissa noi kohteet, mitä tossa näkyy, vai onko? Mä en tiedä, onks noin, näekö mä nyt samanlaisena pisteenä? Kaks pistettä on tuolla edes. Käy vaan tsekkaan, mitä ne on. Mersu on taas mukana. No. Voit. Infantry position, ihan se on. IT-tä tulee. Otetaan. No. Pistän vähän pökköä pesän. Mä menen suoraan maron taakse. Kojottaa. Mä en kyllä näe niitä kohteita mitenkään erityisemmin nyt. No katsotaan, tsekkaa ne tossa kello yhdessä ne pisteet. Mä luulen, että noi on ne infantry positionit. Ne on just, pitäis olla niinku aika lailla oikeassa paikassa, kun kaupunki on tossa. Tossa on jotain maassa, mutta kun ei näe, katsotaan suoraan edessä. Niin, just sitä mä tarkoitan. Ne on varmasti ne kohteet. Mennetään ohi ja tsekataan. Mä vedän siihen konehyökkä. Kuitti. Lennän yli tästä. Aika kova fläkki tulta otetaan. Hyvä vaikutus, joku palaa siellä. Se on, tää on se meidän kohde. Infotroposit. No, sinne vaan vedän aletaan meren, pyöri. Vedän meren kautta ja syöksyn kimppu. Jep, siihen vaan aletaan pommittelemaan. Kojotti ilmeisesti hyökkäs. Joo. Onko monsteri menossa? Ei mennä yhtä aikaa, ettei tuu yhteen törmäyksiin. Joo. Siellä on ne yks viholliskone. Ei kun vaikka toi se meidän mersu. Mersu varmaan se tulee mun perään. Toi se. Monsteri nous oikase. Hyvä. Hyvin toimii tykit tohon kohteeseen. Joo. Meneekö monsteri just? En mene mato ilmeisesti. Ei ilmoittakaa kun lähette, että mennään maata. Hyökkää. Kuitti. Ilmoita kun poistut, niin mä hyökkään sit. Poistun. Kuitti hyökkää. Mistä suunnasta hyökkää? East. Man. South east. Mato tuun sua vastaan sen. Joo, mä lähden tonne perään kanssa menossa hyökkäyksi. Kaaran samaa suuntaan sun kanssa. Monsterin alueella vielä. Poistun. Tuleeko tänne viholliskone? Oli joku ilma. Tuo on tota kauempana noin radioilmoitukset. Mulla taitaa olla tykit loppu. En oo varma. Pitää vielä mato poistu teitä. Poistu jo. Mä hyökkään. Ei se just yli. Joo, mullakin on tykit loppu. Siellä on vielä pehmeät kohteet kyllä. Joo, ja kannattaa kokeilla, kun tässä on sillä, että se lataa noin uudet vyöt muistaaks. Joo, niin tekee kyllä. Poistun. Mulla tuli 60 tästä, no. Hyökkään samaan kohtaan se, minkä kojotti äsken. Mato lähtee hyökkäystään. Siihen mihin monsterikin menee nyt. Varmaan kävi äsken tossa mereltä päin lähi. Joo. Joo, mä kierrän sama lenkki kuin teki tätä 8 kohtaa. Joo. Mä
NATO vissiin poistumassa, onko Kojotti suoraan perässä? Siinä on pari tankkiä, mutta mä en oo saanut hajalla. Niin oot merellä. Tossa on sitten yksi ylimääräinen kone meidän lisäksi mukaan. Joo, niin no. Onko se hyökkäämässä Kojotti? Joo, Kojotti hyökkää. Kuitti. Ja monsteri hyökkää. Poistun. Oussi. Jompikumpi moottori sanoi nyt, että sopimuksessa irti. No lähe kotiin. Mä taisin ottaa osumaan, mulla tärisee tää kone ihan älyttömästi. Kuit. Mä teen hyökkäystys. Tää täristää älyttömästi, mutta mitään... Ei näytä, että ois vikana. Lennä rantaa myöten suoraan pohjoiseen, jos sattuu, että siinä on oma kenttäni. Se ampuu reilusti ohi. Ei näy edes, että tuleeko sitä savua perässä. Se voi olla, että se... Oliko sulla propellorpitsi kuinka ison? Puolen välin. Eli mikä sulla on tota, niin se kello aika siellä? Tässä voi, jos oikein kovan syöksyn tekee, niin ihan vahingoittaa propelloja. Voi olla semmosestakin kiinni. Joo. Mä otan mennä syökkäyksen tossa. Joo, monsteri poistuu. No tankit ei taida oikein ottaa kyllä pahasti osumaan. Ei, pitäisi olla pommeja niihin vissiin. No hyökkään vielä viimeisen kerran siihen etumaiseen asemaan. Siinä näyttää olevan pari pehmeitä kohdetta. Niin kokeilen, jos mä saisin niitä murjottua vähän. Tossa on pari pehmeitä. Mä käyn, koitan vielä. Yhden hyökkäyksen kanssa mä poistuin jo sieltä. Tuun täältä rannikon puolelta. Joo, mä tuun mereltä kanssa. Hitto, kun savu on just siinä ees. No, se näkyy tuolta just. Lähtiks Kojotti pois? Joo, mä menen rannikkoon pitkin, niin... tonne kotikenttään kohta. Tero. Suunta on about 60, ihan tätä rannan suuntaan. Joo. Ja on mui ohi niistä pehmeistä. No mä menen vielä yhteen hyökkäyksen, tätä sitten. Tykit täysin loppu. Jep. Mulla on vielä yksi lippyöllinen näköjään. Katoppa lataaks se vielä. Ei lataa, mulla on ihan nollassa. Aivan nolla. Kyllä se näyttäis ne punaiset valot tossa jos. Eikö ne syttyy sit kun se lataa? Joo, ei se lataa. Konekivääriammuksia mulla kyllä on, että kyllähän niilläkin pehmeitä. Tää kokeilla noita rekkoja vielä, kun mä näin ne tossa, niin siellä... Mä et tässä oleva tykiammuksia, niin mä käyn vielä ainakin yhden strafe. Kuka niitä, miten tässä muuten toimii 110 oikeesti toi? Onks se niinku automaattilataus vai? Täällä palaa tota pellolla jotain. Joo, automaattilataus on se. Saksalaiset on oikeesti tehnyt teknisiä riemuvoittoja näihin koneisiin. Mä en tiedä ihan tarkalleen ottaa miten se toimii, mutta jotenkin automaattisesti se vaihtaa aina uuden vyön sinne. Joo, mä koitan mennä kattoo noit kevyitä tuot vielä. Joo. Mä lähden jo. Oota mua nyt. Mennään yhdessä. Ok. Mä pyöritän tässä kohteen ympäri. Jotain sieltä vielä syttyy. Mulla on muutama vielä, mä etän yhden rundituu siihen meren päälle sitten ja käännytään, lähdetään sitten. Kuitti. Mikäs Kojotin tilanne? Jatkan matkaa täällä edelleen. Tuun kohta tohon jonkun... Onkohan toi joku isompi kaupunki, se yläpuolella.
Sitten tää joki lähtee tonne Eastiin. Joo, jatka siitä vielä vähän matkaa pohjoiseen, kun tulee semmonen tosi iso Joensuu, niin se on raja. Sen pohjoispuolella kaikki kentät on ovi. Jeppe Infantry Destroyed. Saatiin kohde. Vähän ei muuta kuin monster. Pohjois. Mä näen sut, mä tuun sun siivellä. Koitti. Jep. Siihen loppu sopivasti tykiammuksetkin. Saaks se kiinni? Joo, mä vähän matalemmalla, mutta en kylmässä. Okay. Mehän saatiin hyvää tuhoa aikaiseksi sinne. Joo. 110 on maataistelukone. Jep, tämmönen pitäis saada kyllä tohon uuteenkin illuun. Jään susta kyllä vähän. On 300 vaan vauhtia. Näin hidasta. 350 on mulla. No mä otan leveliin, niin katsotaan. Onko mulla mennyt sekasit toi keinohorisontti, kun se ei näytä sitä viivaa enää, vai onko sekin joku bugi tässä? Tiedä. Joo, se on sekas. Takaisin resetoituu jostain. Joo, nyt näkyy se Kojotin mainitsema palava kone tuolla pellon. Onko Kojotti jo omalla puolella? En mun mielestä. Mun mielestä mä oon vasta tossa Le Harve Octaville kohdalla. Eikö missä me oltiin tappeleen? Tieppe Saint Aubinissa oltiin. Ei me oltu niin etelässä. Taidan just tulla siihen rajalle nyt. Okay. Saksan matokin. Vähitellä. Eikö niin, me oltiin tossa, kyllä. Näillä hetkillä ylitä raja. Oo. Oh. 350 mulla on vauhtia, mä oon aika sun kutosessa tällä hetkellä. Kuit, 250 mä vähän kiihdytän. Meen kohta ohikin itse asiassa. No, minäpä kiihdytän kunnolla sen. No, mut laski nopeuskin vähän. Sä otat koko ajan nimesti vähän korkeutta. No nyt joo. Tää laskee vähän trimmiä. Nyt on 300 mulla. No. Haluuks sä mennä jo? Me en vaan. Aivan. Paljon nää kesti? 1-200 varmaan. Ihan ok tällä vekottilla. 1.2 joo, mä luulisin, että on. Mitä Kojotti sano? Ihan kun tois huudellut tossa, että täällä on viholliskone lähellä. Jos ampuja huutaa, että 6 o'clock, niin silloin kannattaa olla huolissaan, jos muuten kuuluu, että on yksinäinen kone jossain hevon perseessä, niin sitä ei kannata murehtia. Joo.
Muutenkin jos vilkaset taakse ja ampuja on avannut kuomun, niin siinä vaiheessa tiedät, että oot kusessa. Jos ampujan kuomu on kiinni takana, niin no hätä. No ok. Joo, Madon kanssa aletaan tätä suistoaluetta lähestyä. Edellyttäen, että Mato vielä on tuolla perässä. On. Paljon sulla on vauhti? 380. 380? Miten sä oot sitä? Mulla on tota 10:30 on toi propeller pitch. No, mä lasken kans siihen ATAP 1.2. No, mä laskin nyt ykköseen, että vähän hiljana, mutta silti mulla läkkyy kiihtyvän vauhti. 400 kautta. Miten sä saat, mä en saa tätä kulkea nyt kyllä. Tää on vähän semmonen kone, että tää... No on kyllä ihan sekaisin noi radiaattorit tässä koneessa. Pelissä ylipäätään. Vähän hidasta. No nyt on 3.50 mulla vaan. Mä en saa 3.40 kulket. Toi 10:30 on semmonen melkein säännönmukainen, että kannattaa siihen, siinä vaiheessa kun saatte koneen kentästä ilmaa, niin heti 10:30 propeller pitsi. Se sen verran kääntää sitä propellia, että se rupee, tai sitä lapaa, että se rupee tässä pelissä, niin sillä on tosi suuri vaikutus, että se rupee vetämään kunnolla ikään kuin. No, se mä ajattelin, että se nousu aikana melkein vähän, mutta... En tiedä, saako se sitten tarpeeksi tehoja siihen nousuun, mutta se on tahto olla tässä pelissä silleen mallennettu toi, että tota, se tavallaan repii hirveästi tyhjää, niin kuin sutii tavallaan se propeli ilmassa silloin, kun se on tosi korkealla tuo propeller pitch. Sitten kun sitä alkaa laskemaan tonne, niin sitten se niin kuin tavallaan kääntyy se lapaa sen verran, että se alkaa kauhomaan kunnolla sitä ilmaa ja se vettää paremmin se kone. Joo. Periaatteessa niin kuin sitä pystyy niinku propeller pitchiä säätämällä, niin tässä pelissä ei periaatteessakaan vaan ihan käytännössäkin niin koneen saa kulkemaan tosi paljon kovempaa, että löytää se optimaalisen asetuksen propeller pitchiin. Niin näissä koneen moottoreissahan noi lämpömittarit näkyy kans tossa ja noi niin näkyy. Paineet on niissä, että ne ei oo tässä mittaritauluissa. Kyllä joo, se on itse asiassa vissi öljynpaine on toi mikä näkyy. Joo, öljynpaine ja sitten fuel paine, tai bensapaine. Kyllä. Tääkin on peli kyllä, että täydellä tankilla, niin tässä ei koskaan lopu polttoaineet. Saa lentää tosi pitkään. On tää, mä en löydä kenttää tän. Joo, tuntuuhan tuo vaikeata olevan, missähän tuo olisi mahdollisesti lähi. Mut pitäis olla yläpuolella tässä, mutta en mä näe täällä mitään kenttää. Siis sehän, täällähän ne on, saattaa olla pelkkä ruohikko 4 kenttä. Joo, mut kyllä mä muistelin, että siinä oli Likeskorttia lähestytään meidän Maron kanssa, se on tossa ison metsikön yläpuolella. Näkeekö matoton metsikö ees? Joo, näin. Yvrensi, mistä me noustiin alun perin, niin on tästä, jos lähdetään vähän tota joen puorta pitkin lentämään itäänpäin. Mikä on meidän takana se joki. Eli meidän oma kenttä on täällä. Käännytään tänne itään. Siinä on Yvrens ja Kramot Yvrensi.
vierekkäänkin kaksi kenttä. Pitäis olla nyt. Nyt mä näenkin tuossa näkyy tuossa metsä. Mulla tota kello 10 tällä hetkellä niin näkyy kenttä. Se on toi Liges-kortti, mutta se ei ole käytössä tässä tehty. Joo, mä oon sun aika paljon jäänyt jo. Okei. Okay. Tatat koko ajan revit korkeammalle sitä sun konetta. No, vahingossa vähän se. En oo seurannut kyllä tota mittaria ollenkaan. En mä itse asiassa älyttömästi oo repinyt sitä. Kyllä sä oot korkeamman. Tosi paljon ootko nostanut mun mielestä. Tai sitten sä oot laskenut. En. Nyt mä oon ton mittarin mukaan levelissä. Mulla sekos toi kompassi täysin. Joo, nyt näkyy mulla yvrensi. Mitä kompassia se tarkoittaa? Tarkoitatko se sitä, mikä on siinä tavallaan niin kuin lähempänä sinua oikeassa lajissa? Vasemmalla puolelta iso kompass. Aa, niin just. Pyörä. Flapsit alas. Voinko tehdä hätälaskeutumisen kentällä? Voikkaan sen tehdä. Nortti. Voikkaan sen tehdä. Onko se siis meidän omalla kentälle tulossa vai? Joo, mä oon siinä, missä savupatsas nousee tuolla. Joo, no, vedän vaan siihen. Mä oon tulossa tota niin, niin täältä vestistä iistiin. Me ollaan spitti... Mä tuun saavutin siihen kentän. Sulla. Korkealla, niin. Joo, mä näen sen kentänkin kyllä juttu. Ootsä menossa jo lasku? Joo. Joo, mut se spitti on siellä, niin se täytyy yrittää torjua. No ei mulla paljon ammuksia. Mä menisin jo syöksykierteen äsken tehdä tossa, niin mulla on pakko. Joo, IT-tä tulee sieltä, se on tulossa. Sinun kimppuun mä toon väistä. Väistän oikeelle. Veti ylös. En saanut ihan tähtäin. On sinun takana, mata. Joo, mä näen sen. Mä seuraan sitä spittiä nyt. Joo. Oli se viholliskone, mikä mua. Joo. Täällä taitaa olla useampikin viholliskone. No mitä toivoo me tonne asti nousta, mut... Ei... Meillä taitaa... Onkohan meillä takana tuonne? Ei oo. Lenheim. Lenheim. Neloses, joo. Tuli hyvä ilmoitus tuot. Onko ne tulos pommittaa meidän kenttä? Voi olla paljon mahdollista. Se on kyllä ensisijainen kohdissa Lenheim, jos... Mä koitan alkaa vähän ottaa korkeutta sitten. Näet sä vielä sen speedi? En mä kadotin se. Mä rupesin etsiin sitä Lenheim. Mun kello 9 on joku piste, päätät oot sut siinä. Kaksi konetta mulla tuolla. En tiedä, onko sää ja joku toinen kone vai mikä. Pystyykö tässä jotakin spekteittaa teille?
pystytään se vaikka tulemaan ampujaksi omalle kummalle meistä. Joo. Mä näen sen speed. Mä näen sen toi yhden speedin nyt tossa. Joo, joku pommitti täällä Blenheimin ilmeisesti kenttä. Se on niin korkealla, niin... Se on toinen kenttä, mitä se pommitti tossa. Joo. Täällä on 2109 ja sen Blenheimin perässä. Vittu, kun menee korvat tuolla takapenkillä. Mitä? Menee korvat tuolla takapenkillä, kun täysillä toi ääni kuuluu tuonne. Kumpaan sä menit, monsteri vai? Joo. To. Mä lähden laskeutumaan. Miten tuota tykkiä pystyy ohjaamaan? F... Mikähän se on? Onko se F10 otat hiirellä käyttöön? Se on miten se? Joku semmonen kuvia sinä. Menikö se alas se Blenheim? Mihin se katos? Tuolla. Perkeleen ketkuli. Mulla ei panoksia enää, niin mä oon laskeutumassa. Joo. Miks tossa on fläkkitulta koko ajan? On, kun tässä on Blenheimi pyörii kentän ympäri. Vihollisen paskapommikone. Aivan totaalisen sontavehi. Muutama hassu pommi mahtuu siihen ja se on niinku raakasti huonompi ja kömpelämpi lentää kuin esimerkiksi 110. Ei aseita kunnollisia eteen ollenkaan. Oi. Se tulee perään. Mikä? Joku viholliskone on perässä. Jaa, koita ammuskella sitä vähän. Mulla ei tykki toi käänny sen. Okei. Tulee suoraan sieltä sivusta. Joo, mä näen. Joo, sehän on toinen Blenheim. Ja tippuu kenttään kun... Oho, tulipa hirviä lakipiikki. Tippu kenttään kun ei osannut lentää ressukkaan. Ja toinen Blenheim vielä pyörii tossa. Tuu mitään lakia, ihan järkyttävää laki välillä. Nyt se olisi mulla se Blenheim, kun sais kiinni. Vähän propellerpitsiä ylös, niin tulee lisätehoa. Mistä tää vastu on? Vaikka tässä oli nappi, millä tää aukosta. Tulikin. No mistä tää aukosta on luuku? Aukesko tässä jos luukku 110 metriä? Aukeahan se. Mä en muista. En muista mistä se aukki. Vetikö se Blenheimilla ylös tonne mukaan? Veti. Tässä on mitään järkeä. Nyt se tulee alas ja kenttään asti varmaan. Ihan järkyttävää tää laki. Eihän tässä pysty taistelemaan ollenkaan. Mä vedän kenttä. Hienompi homma. Laki tappoi meidät.
Kojotti. Voit kiittää sitä.